astukun main ilmiöiden tutkija. Hän huijariksi kutsuttu on todistamaan kreivitär, joka lukee ajatuksia. Hän lukee miehen ajatukset helposti. Itämailla opin, ettei pidä uskoa vain sitä, mitä totuttu on todeksi sanomaan. Herra tietää, ettei tullut turhaan tähän istuntoon. Saatte mua auttaa tarutto työn näyttämään. Ja niihin silmiin uppos mies. Isabel, Isabel, älä anna ketju katketa. Ei tämä elämä hukkaan mennä saa. Isabel, Isabel, älä anna ketju katketa. Ei tämä elämä hukkaan mennä yllä Kashmirin. Retkikunta vielä voimissaan. Saavutetaan ilta myöhään raja Tibetin. Sen korkeuksissa taivas liki on. Ja korpikotkat valppaina niin. Nuori kreivitär ei koskaan liene peloissaan. Kutsu oli ollut salainen. Seuralta niin salaiselta, että siitä ei tienneet kaikki jäsenensäkään.